Eli käydään nyt läpi vähän tätä isoa rutistusta loppuvuodessa, eli influenssa- ja koronarokotuksia. Eli mitä kansallisen rokotusohjelman influenssarokotusten kanssa tehdään ja miten koronaa rokotetaan nyt loppuvuodesta. Ensin influenssarokotuksista yleisesti, eli ne annetaan pääasiassa marras-joulukuussa. Osa alueista kunnista on jo alkanut aloittamaan, mutta varmasti suurin osa annoksista kansallisessa rokotusohjelmassa annetaan sitten nyt tulevina kuukausina. Eli se on, ajoitus on siten, että se tähdätään ennen epidemiakauden alkua, mutta ei liian aikaisin, jotta jos epidemian huippu tulee vasta myöhään keväällä, niin suojaa olisi ehtinyt laskea. Tässä on tällainen ikägradientti, että vanhemmilla ihmisillä yli 65-vuotiailla se suoja kestää vähemmän aikaa, jonka takia on tärkeää, että heille antaa rokote vasta marraskuussa. Nuorempia on voitu rokottaa hyvin ja myös lokakuussa, koska heillä se suoja kestää pidempään. Sitten kun rokote on saatu, niin kestää 2 viikkoa suunnilleen, että se suoja on ehtinyt muodostua ja on valmis kauteen. Ja sitten tässä on tällainen huomio muista ryhmistä poiketen, että nämä, jotka on varusmiespalveluksesta aloittamassa, niin he eivät vielä ole varusmiehiä, mutta heille suositellaan jo nyt ottavan rokotteet etukäteen, että on valmiina tammikuussa se suoja. Sitten kuinka paljon influenssarokotteita tulee, niin THL on hankkinut vajaa 2 miljoonaa pistettävää rokoteannosta, eli nimellä Vaxigrip Tetra. Niitä on jaettu alueelle jo syyskuun puolivälistä alkaen. Ja kaikkialla pitäisi olla, kun 4 viikkoa suunnilleen se eka kierros on kestänyt. Lisäksi on sitten 2-6-vuotiaille lapsille tarkoitettu Fluence Tetra nenäsumuten rokote, jota antoi reilu 100 000 annosta. On hyvä huomioida, että ne erät vanhenee tammikuussa, joten jos näyttää siltä, että kaikki ei kulu, niin sitten pitää katsoa, miten ne saataisiin hyötykäyttöön. Sitten kuka saa influenssarokotteen maksutta osana kansallista rokotusohjelmaa? Niin siinä ei ole mitään muutoksia verrattuna viime kauteen, eli samoilla suosituksilla, mutta kerrataan ne. Eli pääkohderyhmä on henkilöt, jonka terveydelle se influenssa aiheuttaa oleellisen uhan ja jonka terveydelle influenssarokotuksesta on merkittävää hyötyä. Ja sitten siihen kuuluu sote-henkilöstö ja lääkehuollon henkilöstö, jotta he voivat suojata sitten näitä asiakkaita ja potilaita. Ja sitten ne annetaan myös lähipiiriläisille, jotka on lähikontaktissa erityisen alttiiseen henkilöön tai sellaiseen alttiiseen, vakavalle influenssalle alttiiseen henkilöön, jota ei voida suojata rokotteella. Niiden ohjeistukset tuossa reunassa löytyy sitten makupala tulevan kauden influenssakampanjoinnista, mitä THL aloittaa tekemään marraskuun toisella viikolla. Eli tässä odotetaan tämäkin, jotka tietävät, että influenssarokotteen ehtivät varata aikoja ja sitten sen jälkeen kampanjan kautta rokotukseen tulevat alkavat vasta täyttämään varauskirjoja. Sitten vähän tarkemmin vielä lähipiirirokotuksista, eli keitä on nämä erittäin vakavalle influenssalle erittäin alttiita henkilöitä, ja lähipiirin määritelmä on se, että kohtaa kasvokkain viikoittain. Eli näitä on voimakkaasti immuunipuutteiset, vakavasti sairaat, sitten nämä perussairaat ja huonokuntoiset ikääntyneet,
Eli jolla on sekä perussairaus että huono kunto. Eli kaikki perussairaat 65-vuotiaat eivät tähän kuulu, vaan pitää olla myös huono kunto. Alle 6 kuukauden ikäiset ja raskaana olevat. Eli lisäksi tässä on tämä vakavalle influenssa, vain vakavalle influenssalle alttiin, joita ei voida suojata. Ja keitä nämä sitten on? Eli esimerkiksi jos henkilö on saanut anafylaksian aiemmasta influenssarokotuksesta niin, ja on tehty päätös, että ei voida rokottaa, niin tällainen henkilö on sellainen. Sitten on hyvin harvinaista, että allergia estäisi influenssarokotuksen. Tuossa on linkkejä formaldehydiin ja antibiootteihin, ja tässä seuraavalla kalvolla on vielä vähän tarkemmin kananmunasta. Eli viranomaisrajat sille, että kananmunan proteiineja, kuinka vähän kananmunan proteiineja saa olla rokotteessa, niin on tuollaista yhtä tai vajaata mikrogrammaa. Ja sitten mitä on todellisuudessa näissä rokotteissa, niin ollaan nanogrammatasolla, eli tuhannesosa mikrogrammasta. Eli ollaan hyvin pienissä määrissä verrattuna siihen, kuinka pienet määrät viranomaiset sallii tälle rokotteelle. Eli kun nuo määrät on niin pieniä, niin on hyvin epätodennäköistä, että kananmunan allergikkoa ei voitaisiin rokottaa tämän takia. Joo, sitten syystalven koronarokotuksista vaihdetaan rokotetta. Eli kerrotaan lyhyesti, mitkä on nykyiset suositukset, koska niissä on muutama eri ryhmä. Alkuun tästä rokotuskattavuudesta, eli Suomessa on erittäin hyvä tilanne neljäsiannosten osalta, eli yli 65 vuotta täyttäneistä 60% on saanut neljännen annoksensa. Se taitaa olla Euroopan tasolla 6. korkein luku. Eli selvästi ollaan siellä kärkipään puolella. Muuten tästä myös huomataan tuolta 70-vuotiaista ylöspäin, että osa on saanut jo näitä syystalven tehosteita, jotka näkyvät yleensä 5. annoksena tuossa pylvässä. Mutta sitten käydään läpi näitä suosituksia ja katsotaan tarkemmin se syystalven tehosteannosta sitten. Eli nämä perusterveet, joita suurin osa työikäisistä on, niin alle 60-vuotiaille aikuisille perusterveille niin suositellaan 3 annosta. Sairastunut tauti lasketaan 9 annokseksi. Ja sitten tämä 64-vuotiaat, jotka on perusterveet eikä kuulu riskiryhmiin, niin heille suositellaan 4 annosta. Heilläkin sairastunut tauti lasketaan 9 annokseksi ja 4. annoksen voi ottaa aikaisintaan 3 kuukautta edellisestä rokotuksesta tai taudista. On tärkeää huomata, että näihin 3. ja 4. annoksiin voidaan käyttää näitä varianttivalmisteita, mitä on nyt maassa, koska niillä on myyntilupa kaikille tehosteannoksille ja tehosteannosten määrä alkaa jo perussarja kuuluu 2 annosta, joten tehosteannos on 3., 4. tai 5. tai kuinka mones yli 2 annoksesta. Sitten tämä syystalven tehosteannos. Eli sitä tarjotaan, suositellaan kaikille yli 65-vuotiaille, kaikille 18 vuotta täyttäneille riskiryhmäläisille ja 12 vuotta täyttäneille voimakkaasti immunipuutteisille. Heille annetaan 1 annos varianttivalmistetta, joko BA1 tai BA4 tai 5. Ja tässä ryhmässä on tärkeää se, että annettuja rokoteannoksia tai sairastettuja tauteja ei enää lasketa. Eli kunhan edellisestä rokotuksesta tai taudista on kulunut 3 kuukautta, niin henkilö voi tämän ottaa ja sitä hänelle suositellaan.
sekä rokotettavan ajankäytön kannalta että terveydenhuollon resurssien kannalta tämä rokote suositellaan otettavaksi samaan aikaan influenssarokotuksen kanssa. Eli eri piikki, eri rokote, mutta samaan aikaan toiseen käsivarteen annettuna niin saadaan kerralla suoja kuntoon ja henkilön ei tarvitse kahta kertaa tulla rokotuspisteelle. Siitä tulee paljon kysymyksiä, että millä aikavälillä sitten, jos ottaa eri aikaan rokotteen, influenssarokotteen ja koronarokotteen, niin sillä ei ole väliä, eli voi ottaa samaan aikaan tai päivän päässä tai millä tahansa aikavälillä näitä rokotteita. Ja sitten, kuten kunnat on tässä ehtinyt syys-lokakuussa valmistautua, niin kunnat ilmoittaa, milloin he alkavat influenssarokottamaan ja tarjoamaan sitten kaikille samaan aikaan näitä variantiräätälöityjä rokotteita tälle syystalven tehosteannoksen kohderyhmille. Osa on sen aloittanut ja varmasti nyt tulevina viikkoina suurin määrä annetaan. Minkä takia tämä sitten on tälleen? Eli halutaan, että yhdistetään tämä influenssarokotusten antotapaan, eli ennen odotettua tautikautta niin annetaan tehosteannos niille, jotka tarvitsevat sitä lisäsuojaa vakavaa tautia vastaan. Ja minkä takia sitten tässä on 3 kuukauden raja, niin on sitä varten, että saadaan kaikki ryhmät mukaan, kun osa on saanut heinä-elokuussa 4 annoksia, niin sitten hekin pääsee tähän samaan rytmiin mukaan yhdessä niiden keväällä ja kesällä edellisen annoksen saaneiden kanssa. Miten sitten nämä syystalven tehosteiden rokotteet suositellaan annettavaksi nyt tämän vuoden puolella? Eli tammikuun jälkeisestä ajasta rokotuksista ei ole vielä suosituksia, vaan THL tiedottaa ja arvioi koko ajan rokotetilannetta ja antaa sitten tarvittaessa lisäsuosituksia, kun niille tulee tarve. Sitten lasten rokotuksista, niin tässä nyt ajankohtaisesti on näille 6 kuukauden viiva 4 vuoden ikäisten lasten rokotevalmiste saanut EU:ssa myyntiluvan ja Suomen suositus siitä on tekeillä. Miten sitten nämä 5-17-vuotiaat, niin heidän suosituksensa on ennallaan, eli yli 12-vuotiaille riskiryhmäläisille 3 annosta ja ei-riskiryhmäläisille 2 annosta ja sitten 5-11-vuotiaille riskiryhmäläisille suositellaan 2 annosta ja muille tarjotaan 2 annosta, mutta ei siis vahvasti näille perusterveille 5-11-vuotiaille suositella. Kaikilla ryhmillä tauti lasketaan 9 annokseksi, eli kaikki muut, missä lasketaan annosmääriä, tauti lasketaan 9 annokseksi, mutta sitten syystalven tehosteannoksen ryhmillä sitä ei enää lasketa. No sitten ajankohtainen asia on ollut myös sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten 4 annokset, niin tuohon on linkannut eilisen THL:n tiedotteen, missä tätä on vielä käsitelty. Eli ei ole THL:n mukaan lääketieteellisiä perusteita antaa näille perusterveille alle 65-vuotiaille aikuisille 4 annoksia, riippumatta onko sote-ammattilainen vai muussa töissä vai miten. 3 annoksella edelleen hyvä suoja vakavaa tautia vastaan. Ja mitä tiedetään suojasta sitä tartuntaa, lievää tautia, tartuttavuutta vastaan, niin se on lyhytkestoinen 2 kuukautta. Ja mitä on tähän mennessä tullut tutkimustuloksia varianttivalmisteista, niin ei ole tullut vielä tietoa, että ne olisi merkittävästi parempia. Suuressa osassa, kun verrataan muuhun Eurooppaan, niin monessa Euroopan maassa näitä annoksia sotilaisille 4 annosta ei suositella, mutta tarjotaan. Ja näihin linjauksiin vaikuttaa jokaisen oman maan säännökset, kuka antaa näitä suosituksia ja millaisia
perusteita, näyttöä vaaditaan, että tällaisia ohjeita voidaan antaa. Sitten vierestä Pohjoismaa Norja, niin Norja on täysin samalla linjalla THL:n kanssa, eli kenellekään alle 65-vuotiaille perusterveille ei tarjota neljättä annosta. Jatkosta voi sanoa vain sen verran, että jos tutkimusnäyttöä tulee oleellisesti paremmasta suojasta, niin sitten THL voi muuttaa suositustaan. Kiitos. Se oli minun esitykseni. Herääkö näistä kahdesta rokotteesta kysymyksiä? Kiitos, Mika.